get some pretty good shots today, huh? Meidän toinen levireissu oli pääsiäisen jälkeen. Säät jatkoi aika samanlaisena, mitä ne oli edellisilläkin reissulla, että aika huonoa se oli. Aika paljon oli mökissä hengailu ja vähän siinä mennä hajota, kun ei päässyt laskemaan. Me ollaan menossa ottamaan Antin kanssa pikku backflip challenge. Antti on tehnyt backflippiä niin 7 vuotta, 8 vuotta. Joten otettiin veto, että jos Antti tekee backflipin, niin mä teen backflipin one foot. Päällä niskoille. Pitää olla pientä tällaista painostusta ja usutusta, että saa aikaiseksi. Näin se on. Pitääks mun niinku näin, kun mä tuun siihen, niin tälleen tehdä vaan. Musta tuntuu, että se lähde sitä oikein pyörimään, että ehkä jopa niskoon tee alas. Tulee. En tii. Saattaa hannata nokalla vähän. Hyvä tuppi. Vähän lujempaa vittu pyörimään, niin käy siitä. Pikku dogiaseet on lähti alas. Ei tehnyt yhtään mitä tapahtuu. Onko tuo jatkaa hullu? On kyllä vittu. Se oli ihan hyvä. Tää oli jo vittu hyvä vittu. Ja saat vaan hyvä vittu manuaali. Vielä päälle. Good job. Tiri. Hyvä sää. Niin jo. Pitäisikö lähteä sinne cornerille? Ei. Ootan te, etkö saa vaan sun backflipin päälle. Ei voi mennä loppuun ilta. Päivää! Vittu hauska. Eikö tyytyvää, että mekin vähän ukittiin? Joo, mut etkä ehkä vittu. 8 vuotta. Tää tuu ukita lähe karkuun. Mylly. No mylly, mylly. Maybe we get some pretty good shots today, huh? No? Making fun of the French guys is like... That's always fun. Motherfuckers. Me hyndät alkoi sitten olla sen verran sulaneita, ettei niitä oikein kannattanut hirveästi enää kuvata, mutta... Täällä oli onneksi sitten se corneri, mitä pystyi kuvaamaan. Oikeastaan säällä, kunhan vaan jonkun verran aurinko pilkisti jostain pilverrasta. Ja tuo nyt näyttää vähän paremmalta taas. Joo, hommat siellä kyllä toimi tosi hyvin, että Timppa ja muut siitä Levi Snowparkin porukasta kyllä teki hyvää duunia kaikkien spottien suhteen.
cornerin ländi oikeastaan koko päivän aina auringossa alkoi olla sen verran lämmintä, että se oli ihan sohjo ja läsähti kyllä tosi nopeasti, varsinkin kun siinä oli vähän enemmän porukkaa hyppimässä siinä. Alkoi olla tosi vaikea kyllä läntää sinne. Tänä keväänä toi Levi oli oikeastaan se paikka, mihin kaikki kerääntyi, että Cooking with Käskit tuli kuvaamaan sinne, että se oli oikeastaan ihan hauskaa, että pääsi isoilla köydillä touhumaan ja pääsi laskemaan niiden kautta. Ei niitäkään hirveästi talven aikana nää ikinä. Kyllä se alkaa aina näkymään vähän, että kausi lähenee loppua, että kaikki yrittää saada mahdollisimman hyvät viimeiset sotit purkki, että pystyisit hyvällä mielellä lähteä kesälomille siitä. Peetukin oli siellä Levillä lomailemassa. Kävi sitten näyttää vissiin ihan Instagram-kuvaa varten vaan, että millaisia aireja lähtee. Cornerit toimisit loppujen lopuksi tosi hyvin, vaikka se oli alussa vähän loiva, mutta yhteistyöllä me se seivattiin jyrkemmäksi, että päästiin sitten parina päivänä hyppiä sitä ja kaikki sai hyviä shotteja. Se oli kyllä onnistunut juttu.